What up? Tänään lähdetään porvaaseen. What up? Lähdetään räppää taas. Te tiedätte mitä sillä tapahtuu. Se on liekkiä mikkiä tai. Pelkkää liekkiä. Porvoo P-Town, what up? Täältä tullaan, käydään hakemaan Jake ja Freddy Fate kyytiin ja sit ängetään tonne. Kyytiin. Viis iso mies, the fat ass nigga in the house. Sit toi nokka vielä. Tää vie ainakin takapenkiin vittu. Tarvii sivuvaunut syyntäkyvyt. Sivuvaunut vittu. Pelkälle nokalle. Kultabassa kerro, kiitos paljon. Soitti baari baarista biisi, ensi soitto. Hyvä päivä lähtee keikalle. Haltuun, boom! Tukehauertkin on kyydissä. Mitä äijä? What up? Heitä sinne takakonttiin. Tervet se. Terve. What up, man? What up? Nyt ollaan kyydissä menossa. Porvoo P-Town meininkiin. Keikkaa. Mennään kehälle vaan suoraan vaan. No niin, kiesi vaihtaa. Se on Jake nyt varmaan vähän edessä, eihän Joni pääse pakittaa sitä ruutua. Mennään se ensin kavattuun. Homma hallus. Vanha liito sääntö. Joo. Meillä otti Mazda renkaat sen verran säppiin tai kiinni, että vaihti auto. Liikaa voimaa. Yhtään jos läsähää. Ei oo soitellu. Porvoo täältä tulla. Freddy Fate, what up? Opettaa olemaan uudelleen. Arvo. Moro. What's up? Onks tiivis tunnelma? What's up, man? What's up? Onks tiivis tunnelma? Is that good in the hood, yeah? Saa nähdä mitä malta. Mitä tuossa teet tuolla takapenkin, kun ikkunat ja huurus? Ei, ei tarvitse puraa tätä tulla, kun sä jäät shellillä vekeviin. Mut minun on jäänyt lepuskin siellä. Tää ei. Ihan hyvä, ihan hyvä. Moro. Ja mä käyn tossa R-ällä, että lähette kesken. Joo. What's up? Porvoo. Tänään. Nähdään. Boom. Tulee valomerkki. Ruke, sun pitää lähteä himoon. Ei naurata. What up? Saavuttiin Porvooseen. Mitä äijät, ha? Kuka ei kuule. Cash money heittää vähän kusta. We here, man. What up, man? Joo, Sporgos ollaan. Sporgo. Meitsi vanhat kotihuudit. Kiva olla täällä. Kampula. P-Town, what up, man? Tänään saa olla jytisee. Nyt on napalla. Kampula, tänään tulee perseeseen vaan pamppua. Oho. Lähti suoraan freestyle. Kyllä. Pist parempi. No, kato ikkuna auki. Battle. Ei vittu. Jääty. Choke. Jääpä jääty, ha? Joo. Vittu, mä oon just herännyt, hei mä. Joo. Wow, selittele. Selittele. Ei. Ei lähe, vittu. Jääpä jääty. Pussi takas himaa, vittu. What up, cash money? What's up? Nyt on pissat. Vähän pissatti äsken. Otettiin tämmönen. Tää pistää pissattaa, tietysti. Pistyys. We here. Painetaan ine. Boom. Jees, ollaan tultu. Kampulaks tää oli? Jees. Kampula baariin ja aletaan varmaan soundcheckia vetää kohti. Makee meitä. What's up? Päästiin Gigiisiin lapsuuden huudeen. Ollaan Kampula baarissa. Tänään rokataan niinku lähtee. Tiivis tunnelma tulee olemaan, mutta sopii meille vallan mainiosta. On saada hyvin yleisön haltuun. Kohta pistetään mene! Näin se on. Yeah,
Tää kun on nyljetty auki tää. Thanks, man. Käytiin tsekkaa, et hommat on jiiris. Vedettiin soundchecki, safkattiin. Pystyy heittää. Köyhät kerää vittu. Niin on. Vähän paalu. What up, jengi? Mitäs täs? Hyvää kuuluu, hyvää kuuluu. Nyt käydään pyöriin kekiisi. Lapsuuden huudel. Mennään takas rap to rap, man. That's what's up. Nick. Oho. Ei jumittaa puolella. Boom. Yläkyyti. No. Taas me pelataan. Pääsee kylällä kyytiin, tossa ois kyläkyyti. Tulee tässä joku hevoset tulee, vittu vie jonnekin. Salapaikka. Sanapaikka. Täällä on muuten häpeäpuu, mihin ruskalle laitetaan nyt kiinni. Saa vähän miettiä, mitä on tehty. 3 päivää tossa. Pelkäs kalastan kalas. Joo, ihan siistinä. Tuukin ulkomailla. Ei. Aika hullu reissu. Miltä tää tuntuu tää jäämä reissu? Ihan jääsin, kun sit tässä passii vittu ja pummille. Pummi tuli muuten kieltä. Polkke vesti, elämysmatka, Porvooseen. Fanit tulee moikkailemaan tänne näin jo. Keikka on ihan eri suunnassa, mutta kyllä noit riittää. No kesämökki tavallaan, mutta eikö sä ito pykännyt? Oon. Vuonna. 84. Tää rakennettiin 1762. Tästä me aloitettiin koko vanha Porvo. Tuossa on heka rinkeli. Siellä. Se on palsamoitu. Se on kullattu. Joo. Kullitettu. Joo. Mä kullattiin samalta Freddy Rotsi. Jää vähän ylimäältä kultaa. Kultaa. Ruge kesälimsalla. Siis Fredin kanssa mennään rakennettiin silloin aikoina. Muistaakseni 1964 taisi olla, kun aloitettiin tää Porvon rakentaminen. Tää oli... Mitä se Freddy oli? Oliko se 64, kun me tää mesta aloitettiin rakentaa? Kirkko oli 68. Tää oli 63 kevää, huhtikuun edessä kun konserti. Okei. Okay. Äijä säilynyt hyvin. Niin no. Ja silloin nekin vittu. Viime kesä viinikka tuli jeesaamaan näitten kaiteiden kanssa. Äijä Flinders tohon nekin vittu. Joo. Meni ihan paskaks vittu. Ei saakaan. Äijä on ihan hyvä tykkää näitä. Niin no. Oh, no, kerennyt moneen paikkaan. Oon talttaa vasaran, kun oot jäässä kädessä, niin siin kauan meikö tämmönen pystysi. Kylpä kädet ei kauan. Ei kauan meikö yks kylä pystys, kun kylpä kädet. Jää vähän keskeltä leikkaan, kun lopetti ajassa. Nyt mennään vittu. Jää vähän tommos tipu, mutta ei se haittaa. Ei se mitään. Ei pysty. Ei sano mitään. Siis mä sanoin jotain. No, hauki on kala ja kuha ollaan kännissä, niin sit ollaan. Kuha on kala myös. Miten mä voisin unohtaa tämän? Vittu mä nauroin, kun se studio oli. Se on hyvä päätä. Vittu mä nauroin, se on tää huhtu. Sexy, oh, yeah.
Hei, kiitos Porvoa. Peace out, baby. Urho Studio, totta kai haltuu Osamo ja Nahkaplatta. Nahka in the house. Hullu meininki, todellakin. Tää nahkamme. Tsekkaa toi kuule. Äkää edellä nahkamme. Oli vitu siisti Porvosta. Tää toki me tätä tehdään. Urho Studio for life. Oli niin kova meininki, että gimmat meinas tullut kyytiin stadion, mut ei mahtunut vittu, niin haistatti vitut meidät. Fuck that shit. Oisitte nähny sen, mikä se oli? Ai sä tänne otsa vittu, haistat. Ugly ass shit. Ugly, kiitos Porvoa, kiitos Porvoa, Urho Studio baby. Muista tilaa meidän kanava. Boom! Peace out, baby. Shagalak. Shagalak.